sä sen? Hei, hei. Olen Henriikka ja mä oon Raisa. Hei. Esittelemme vähän tätä meidän peruskurssiamme teille, jotka tulette meidän yhteistyöhankkeeseen, jossa mietimme tuota lasten seksuaalista turvallisuutta ja sen tukemista. Eli työkalu- ja kehotunnekasvatukseen ja turvataitoihin hanke. Ja siinä ihan aluksi kannattaa käydä kehotunnekasvatuksen peruskurssi läpi, ja se on kätevästi netissä. Menkää tuonne vaistoliitto.fi/kehotunnekasvatus, niin löytyy tämä sitten. Se on lyhyt osa. Ja tästä tosiaan pääsette eteenpäin nuolilla liikkumalla. Eli aina jos on alaspäin nuoli, niin sieltä löytyy lisää alavalikkoja, alaotsikoita. Ja täältä löydätte siis meidän materiaalit, koulutukset, kaikki meidän kurssit ja muutenkin paljon tietoa. Mutta täältä verkkokurssit ja materiaalit löytyy ensimmäisestä kohdasta, peruskurssi. Ja. Eli se oli heti toinen otsikko tuon lasten kehotunnekasvatuspääotsikon alta, toi verkkokurssit ja materiaalit, ja siinä ensimmäinen otsikko on se peruskurssi. Kun klikkaa sen, saapuu tälle sivulle. Kyllä. Ja täältä sitten pääsee PDF:ään. Täällä on suomeksi verkkokurssi ja myöskin ruotsiksi ne perustekstit, mutta videoita ei ole tekstitetty ruotsiksi. Eli suomeksi saa koko kurssin käyty. Ja huom, se on selkosuomea, eli se käy myös monille ihmisille, joille suomi ei ole kotikieli, ja se on hyvin yksinkertaista kieltä. Ja tämä PDF-nä kun on, niin senhän voi tallentaa koneelle, sen voi lähettää ihmisille sähköpostiliitteenä, sen linkin voi lähettää ammattilaisille työryhmälle, ja sen voi myös printata tuommoiseksi A4-vihkoiseksi käsikirjaksi vaikkapa työtilaan kollegoille jaettavaksi. Just näin. Ja sitten täällä löytyy tämä sisällysluettelo, josta voi sitten käydä niitä itselle kiinnostavia asioita ehkä sitten vielä syvemmin läpi. Mutta kannattaa käydä koko kurssi. Tähän ei mene kuin ehkä tunnin verran, reilu tunti. Siinä on 24 sivua, että kyllä se varmaan sen pari tuntia voi ottaa, jos ajatuksella käy. Toisaalta se voi käydä myös niin kuin palastellen, että katsot joitain kohtia ja toisella kertaa enemmän. Kaikki tähän liittyvät videot ja tehtävät on kuitenkin aika lyhyitä, ja jos ne linkit vie jonnekin pitemmälle, isompaan materiaaliin, niin sen voi vaan käydä vilkaisemassa, että tietää, että semmoinen on olemassa. Juuri näin. Eli tähän saa kyllä moniakin tunteja upotettua aikaa, jos kaikkiin materiaaleihin tutustuu tosi kunnolla. Ja tässä neuvotaan, että vihreistä linkeistä aukeaa videot ja sinisistä linkeistä meidän materiaalit. Ja nämä aukeaa sitten niin kuin toiseen, eli vaikka niin kuin YouTubeen tai sitten meidän verkkosivuille toiseen kohtaan, niin sitten täältä nuolesta pääsee takaisin tähän verkkokurssiin sen jälkeen. Ja tässä on tämmöinen kurssin tervehdysvideo, jonka voi käydä kanssa katsomassa. Pitäisikö katsoa hetki alusta, mutta nyt ei ole vissiin äänet jaettu. On äänetkin jaettu, mutta mä mietin, että otettaisiko me tämä seuraava video. Okei. Eli täältä tekstit on tosiaan selkokieltä, hyvin niin kuin tiivistetysti aina yhdestä aiheesta kerrottu, mitä se niin kuin suunnilleen tarkoittaa ja sisältää. Ja sitten jokaisen videon kohdalla on myöskin kerrottu, että mitä se video sisältää. Aivan, tästä siitä saa sen käsityksen. Ja huom, tämä on tosi väliä taito. Eli koska se on selkotekstiä, niin on lyhyet rivit ja paljon ilmaa. Ja sillä tavalla se 24 sivua ei ole koko ajan tiivistä luettavaa, vaan tosi helppoa selailtavaa.
Kyllä. Niin, mä yhden videon tästä nyt aukasen. Täältä tulee puhua pää. Susse. Mitä on kehotunnekasvatus? Kehotunnekasvatus on pienten lasten seksuaali- ja turvataitokasvatusta. Kehotunnekasvatuksen sana kuvaa seksuaalikasvatussanaa paremmin pienten lasten kehitystä ja tarpeita. Kehotunnekasvatuksen tavoitteena on myönteinen kehoitsetunto ja kehon kuva. Opeta lapsille oma... Mä näytän nyt pienen pätkän ja sitten täältä vasemmasta yläkulmasta nuolella palaamme takaisin kurssiin. Sussella näkyy olevan sama taulu takana kuin mulla. No niin, siellä kuvattu. Ja sitten on aina tämmöisen osan lopussa jonkunlainen tehtävä, missä voi miettiä ihan itse tai kollegan kanssa muutamia tähän aiheeseen liittyviä ajatuksia. Ja sitten mennään, vaikka tässä on tosiaan tämä kehotunnekasvatuksen, mihin kaikki perustuu meidän näissä materiaaleissa ja koulutuksissa ja muissa tietolähteissä, eli WHO:n seksuaalikasvatuksen standardit 2010 on siellä pohjalla ja siitä ollaan tehty tällainen piirakka, jota voi myös käyttää vuosikellona aiheen käsittelyssä. Ja niin kuin näette, niin kehotunnekasvatus on hyvin laaja aihe. 8 palaa piirakassa. Kaikki pitää käydä läpi, jos haluaa kehotunnekasvattaa lapsia. Kyllä. Ja tosiaan sitten on turvataidot, oikeus omaan kehoon ja turvaan on yksi aihe. Seksuaalioikeudet lapsilla myöskin, ne usein on vain aikuisten näkökulmasta, niin kuin monet muutkin asiat seksuaalisuudessa. Ja tähän on aina nostettu joku malli, joku materiaali, joku video ihan yksittäin, ettei mitään kovin pitkiä pätkiä tule. Joo, nämä videot kestää niin kuin ihan minuutista muutamaan minuuttiin. Et ne on myöskin selkokielisiä videoita, hyvin lyhyitä. Sen sijaan tuossa, kun lukee lisätietoa, löydät uteliaana seksuaalisuudesta tietovihosta, niin se on vähän laajempi tietovihko, mutta todella hyvä tietää, että se on olemassa just tämä. Ja sieltä löytää paljon tärkeää tietoa, jos on huolestunut, onko tavallista vai huolestuttavaa käytöstä lapsella ja mitä silloin pitää tehdä ja kannattaa tehdä. Toi on se vihko. Ammattilaiselle erittäin hyvä lukasta läpi, niin tietää, mitä on tavallinen ja toisaalta huolestuttava seksuaalinen käytös. Ja sitten on ihan yleisesti siitä lapsen seksuaalisuudesta, mitä se on ja mitä on ikä- ja kehitystasoinen seksuaalisuus ja siihen liittyvä tieto, minkälaista voi antaa lapsille. Ja sitten täällä on Raisan seksuaalisuuden portaat myöskin muutamana lyhyenä videona esitelty, jotka on hyvä työkalu myöskin siihen lapsen seksuaalisuuden tukemiseen. Nuo 4 ihan pienten seksuaalisuuden porrasta, niitähän on yhteensä 11, kyllä käydään ihan aikuisuuteen astikin. Kyllä. Ja tästä nyt klikkaan auki tämän pienimpien tämmöisen haitarijulisteen A4-koossa, niin tästä jokaisessa ikäluokassa niin on sitten nämä 8 WHO:n aihetta ja niistä jokaisesta sitten mietitty, että mitä minkäkin ikäisenä lapsessa tapahtuu, mitä lapsi voi tehdä tai kysyä ja miten aikuinen voi tukea lasta siinä kehitysvaiheessansa. Ja puheeksi ottamiseenkin on tässä vähän tukea. Ja häpeä ja kaikki tämmöiset aikuisten tunnereaktiot myöskin käydään läpi ja erilaista ennakkoluuloa. Koska ne on usein sen puheeksi ottamisen edessä ja esteen. Kyllä. Mutta sitten siihen puheeksi ottamiseen voi sukeltaa hyvinkin syvällisesti meidän
meidän puheeksi ottamisen korttien ja oppaan avulla. Ja ne taisi olla täällä. Mä nyt näytän vaikka tuosta ohjaajan oppaasta. Scrollaan tästä alaspäin ja suoraan yhteen korttiin. Vaikkapa tässä lasten uteliaisuudesta on yksi kortti, jonka takana on sitten muutamia teemoja. Ja sitten tässä oppaassa käydään sitten enemmän niitä teemoja läpi. Ja saatte sitten vinkkejä, että miten voi lapsille näistä asioista puhua. Ja vaikka vanhemmille opastaa. Eli tämä on puheeksi ottamisen opas, joka on eri asia. Nyt ollaan taas peruskurssia katsomassa, joka on yksinkertaisempi ulkoasu. Tai jos kohta tuo puheeksi ottamisen opaskin oli selkokieltä. Juuri näin. Ja sitten on kehoitsetunnosta osa. On videota ja tehtävää. Sitten on häirinnän, seksuaalisen ja sukupuolisen häirinnän ehkäisystä lapsilla ja siitä, miten siihen voi puuttua rakentavasti pisarapuuttumisen mallin avulla. Ja sitten myöskin puhutaan näistä asiallisista sanoista, eli lapset tykkää ja ovat kehityksen keskiössä näissä pissakakka pimppivippeli asioissa, eli ne kuuluu siihen lapsen kehitykseen ja uteliaisuuteen olla niistä kiinnostunut. Ja niitä sitten myös mietitään, että lasten tulee niistä saada kysellä ja saada asiallisia sanoja. Ja sitten tässä on hyvä video. Nämä on myöskin turvataitokohdassa pikkukakkosen turvataitovideot, joista on hyvä aloittaa lasten kanssa esimerkiksi katsomalla 4 videota ja sitten keskustelemalla niistä. Silloin usein kaikki hihittely jää pian pois, kun ne on muutaman kerran katsottu ne videot, niin ei ole enää semmoista lällätystä eikä hihittelyä lapsiryhmässä. Näinpä. Tällaista ollaan kuultu ryhmistä. Vähän eri kulttuureista, että miten otetaan huomioon. Ja sitten näitä semmoisia niin sanottuja kummia perunoita, joita aina nousee esille, että mitkä on niin kuin ne vaikeimmat aiheet selittää lapsille, niin ne on myös otettu tähän mukaan. Et esimerkiksi tämä lisääntyminen, miten vauva menee vatsaan, miten tulee ulos. Nämä asiat, niin että miten selittää minkäkin käselle lapselle, niin täältä löytyy niistä asiaa. Ja sitten unnutus on myös yksi asia, mistä usein kysytään. Ja että miten siihen suhtaudutaan, niin siihen on tässä vähän vinkkejä. Ja sitten turvataidot on kanssa yksi, että miten niin kuin ohjata lapsia turvataidoissa ja tavallaan se, että miten hälventää sitä omaa huolta siitä, että niin kun silloin kun puhutaan turvataidoista, niin ei ajatella niitä kauheita vaarallisia aikuisia, vaan ajatellaan lapsen voimaannuttamista, sitä, että hänelle tulee niitä taitoja puolustaa itseään ja useimmiten lapsi tarvii niitä taitoja niiden ikätovereiden kanssa eniten. Eli ihan arkisia taitoja. Ensinnäkin puhua kehon kaikista osista, että on ne sukuelimetkin, pimpit, pippelit, peput, ja niistä saa puhua. Ja sitten oman kehon oikeuksien puolustaminen, että minkälainen kosketus ja mihin voi milloinkin sanoa ei, ja sitä sitten harjoitellaan arjessa. Niin nämä taidot auttaa sitten myös niiden vaarallisten aikuisten kanssa, joita lapsi ei toivottavasti kohtaa koskaan. Hyvin harva ainakin. Ja sitten oli esitelty turvataitojulistetta, joka on hyvin monella kielellä meidän verkkosivuilla. 9 taisi olla, että meidän materiaalit on monet myös niin kuin useilla eri kielillä. Niitä kannattaa sieltä meidän verkkosivuilta katsella. Ja sitten digiturvataidot on yksi osa kanssa tässä.
että miten tukea niiden ihan pienten lasten digiturvataitoja ennakoivasti, kun yhä pienemmät lapset saa niitä älylaitteita käyttää. Ja sitten me esitellään täällä lopussa niitä materiaaleja, joita on runsaasti ja joita on tullut lisää tämän peruskurssin jälkeen. Ne kaikki on meidän siellä materiaalit-sivulla, josta tästä linkistä sinne pääsee. Mutta että täällä on ihan yksitellen sitten kerrottu, että minkälaisia materiaaleja meillä löytyy. Ja tuossa tulikin näistä osaa jo tuolla kurssin varrella. Joo, eli tässä toistuu nyt samoja materiaaleja myös. Ja niitä voi katsoa uudelleen tai sitten katsoa vielä uusia sivuilta. Mutta tässä esimerkiksi vaikkapa näytän tuon kuvakirjalistan, eli täällä on niihin 8 aihealueeseen listattu erilaisia hyväksi kokemiamme kirjoja. Täällä on yli 100 kirjaa, joita voisit mennä kirjastosta hakemaan niin esimerkkinä. Ja samalla tavalla myös näitä lauluja on ja myös harjoituksia, ettei tarvitse kaikkea keksiä itse, vaan saa vähän apua siihen kehotunnekasvatuksen aloittamiseen. Henrik, meillä on myöskin yli 100 lasten kuvakirjaa aiheesta ja kattonut, vai pari sataa, ja kattonut sinne parhaat listat. Joo, että kelpaa sieltä valita. Kyllä. Ja videoita myös on muutama sata tullut kuvattua tässä muutaman vuoden aikana, niin niitä saa vapaasti myös käyttää kollegojen kanssa tai vanhempain illoissa tai linkata vanhemmille. Tässä on tosiaan ne pikkukakkosen videot. Ja sitten me ollaan myös koottu tänne vanhemmille tietoa, eli kannattaa ottaa vanhemmat mukaan tähän uuden aiheen opetteluun. Ja kun alkaa lapsille näitä asioita kertomaan, niin se olisi hirveän hyvä, että ne vanhemmat olisi ensin tietoisia niistä, ettei he saa sitten sätkyä sillä kotona, että mitäs nämä lapset puhuu, eikä heillä ole ehkä sitten niin kuin vastauksia lasten kysymyksiin tai he hämmentyy niistä, niin mieluummin ottakaa vanhemmat mukaan heti alkuun ja antakaa heille välineitä siihen lasten kanssa jutteluun. Lapsia ilman muuta hyödyttää se, että sekä vanhemmat että varhaiskasvatuksen tai alakouluammattilaiset puhuu samaa asiaa ja samalla tyylillä vähän ja ovat samaa mieltä näistä asioista, niin siksi ensin vanhempien tiedottaminen, se on tärkeä, koska on paljon kysymyksiä ja epäselvyyttä, että mahdollisimman avoimesti. Kyllä. Täällä on esimerkiksi vanhempailtamalli teidän tueksi, jos haluatte vanhemmille vähän informoida. Ja sitten on hyvä kysymys -sivusto, jossa on paljon artikkeleita ja videoita vanhemmille suunnattuna. Ja vanhemmillekin on omat verkkokurssit tästä kehotunnekasvatuksesta ja isovanhemmille. Ja täällä on sitten näitä ohjaavia asiakirjoja, joihin voi myös tutustua, joissa on hyvin vahvasti kehotunnekasvatus mainittu. Ja sille on paljon perusteita. Näin. Siinä oli koko kurssi. Ei muuta kuin opiskelemaan. Se kannattaa. Joo, ja nähdään koulutuksista. Nähdään koulutuksissa. Terve. Hei.